Suomi on suhteellisen suuri maa, johon mahtuu monenlaisia sääoloja, mutta tänään maaliskuun 25. suhteellisen pienellä alueella muuttuu sää radikaalisti. Tässä ollaan Kokkolassa, oikein onnellista pitkän perjantain iltaa. Oulussa kahlattiin tuoreessa lumessa, meikäläinen kahlasi siellä vielä parisen tuntia sitten. Siinä on sattunut runsaasti uutta lunta, mutta täällä Kokkolassa on selvästi kevät jo pitkällä. Ja lunta on selvästi vähemmän ja lämpötila ihan virallisestikin taitaa olla jo 5 lämpöastetta. On suhteellisen aurinkoinen, enimmäkseen poutainen ilta. Taivaanranta on pilvinen. Tänään minulle uutta säveltäjä Steiner nimistä, siis niin, että kolmas kirjain on A, eli sitä ei kirjoiteta niin kuin Steiner-koulu, jossa kolmas kirjain on E. En ole ihan varma lausutaanko sitä, että Steiner, mutta jotain sinne päin. Ja Crucifix on niminen teos, eli pääsiäismusiikkia, englantilaisten romanttisen kauden musiikki, jossa on kuoro ja urut merkittävissä rooleissa ja sitten solistiset lauluosuudet. Kokkolan kirkossa siis sijaitsee sitten tämä konsertti hetken kuluttua, noin tunnin kuluttua. Tunnelma on keväinen. Tässä ilmeisesti rakennetaan tähän korttelin uutta, mutta idyllinen on Kokkola puutaloalueineen ja sitten muutenkin tämmöisine mataline kunnostettuine kortteleineen. Selvästi keväältä tuntuu juuri tänään täällä Kokkolassa. Tästä lähtivät edelleen Kokkolan lentokenttäbussit Mannerheimin aukiolta. Kokkolan lentokenttä on muuten onnistunut säilyttämään kansainvälisen lentoyhteytensä Tukholmaan, toisin kuin vaikkapa Oulu. Ja Nextjet on operaattori SF3-kalustolla. Melkeinpä päivittäin, nyt pääsiäisen pyhinä on selkeästi taukoa lennoissa, mutta Kokkolasta siis lentoliikenne kannattaa sekä Tukholmaan että Helsinkiin. Kokkolassa on kunnon kauppatori. No näin pitkäperjantaina tietenkään torielämää ei ole, mutta varmasti pääsiäislauantaina luulisin, että jotakin torielämää tänne sijoittuu. Olen kesäaikaan nähnyt, kun tori on aivan täynnä keskiviikkoisena, tai muistaakseni keskiviikkoisena iltatorina kojuja ja asiakkaita. Ja sitten venetsialaiset ovat ihan oma juttuunsa. Se on iso tapahtuma elokuun lopulla ilotulituksineen ja megaluokan ilmaisine konsertteineen tällä kauppatorilla. Vähän semmoista keski-eurooppalaisen kaupungin tunnelmaa tuo tämä joki, joka kulkee aivan torien kauppatorin tuntumassa kuin joissakin saksalaisissa kaupungeissa. Ja merenrannikkokin on lähellä. Merellisyys, kansainvälisyys ja vakiintunut historiallinen kaupunkikulttuuri. Ja tosiaan moderni globaali elämänmeno, josta tosiaan kansainvälinenkin reittilentoliikenne kannattaa, niin mukava kaupunkitunnelma sijoittuu ja keväinen tunnelma tänään tänne Kokkolaan. Kokkolan kirkko on tiilirakenteinen, sijaitsee kaupungin keskustassa. Se on Kokkolan seurakuntayhtymän pääkirkko, jonne mahtuu reilut 1000 henkilöä. Rakentamisvuosi on ollut 1960 ja De Profundis syvyydestä on kirkon nimi psalmin 130 mukaan. Urut ovat uudehkot, ne otettiin käyttöön vuonna 2002, niissä on 50 äänikertaa. Ja Kokkolan aiempia kirkkoja on valmistunut 1600-luvun puolivälissä noin 300-paikkainen puinen kirkko. Ja sitten 1800-luvun loppupuolella on valmistunut puinen ristikirkko. Sinnekin mahtui noin 1000 henkilöä. Se paloi loppiaisyönä 1958. Jonkin verran materiaalia kirkon arvoesineitä onnistuttiin pelastamaan. Mutta moderni kirkkorakennus sijaitsee osana Kokkolan kaupunkikeskustaa, johon kuuluu idyllisiä puutalokortteleita, mutta myös muutakin modernia arkkitehtuuria. Näin on Kokkolan kirkossa päättynyt pitkäperjantain iltana hetki sitten John Steinerin teos Crucifixion, pääsiäismusiikkiteos, jossa käydään läpi pääsiäisen tapahtumia paljolti Raamatun teksteihin perustuen. Ja kävijämäärä tässä Kokkolan kirkossa, johon reilut 1000 ihmistä mahtuu, niin oli arvioni mukaan noin 300, eli ihan mukavasti. Paljon oli väkeä urkuparvella ja parvellahan esiintyi kuoro, solistit ja urkurikin. Upeat ovat Kokkolan kirkon urut. Arvioisin, että paljon 32 jalkasta ja siis jalkioäänissä ja 16 jalkasta sormioissa on. 2002 nämä urut on otettu käyttöön. Noin 50 äänikertaa niissä on ja ruotsalaisvalmisteiset urut ovat kysymyksessä. Upeaa melodisuutta, jykeviä sointuja ja semmoista romanttisen urkusoundin ja sointumaailman soundia oli paljon tarjolla tässä teoksessa. Upeita melodioita,
ja yleisökin sai laulaa jotakin virsisäkeistöjä mukana, sellaisia tutuhkoja, melodioita olivat ainakin itselleni. Alttari on puettu mustiin täällä ja mustaan sävyyn täälläkin modernissa tiilirakenteisessa Kokkolan kirkossa. On hiljennytty pääsiäisen viettoon, hiljainen viikko on siinä kaikkein hiljaisimmassa vaiheessaan. Ja huomenna sitten myöhään lauantai-iltana kristikunta kokoontuu globaalisti kunkin aikavyöhykkeen mukaisesti sitten myöhään illalla vielä siihen pääsiäisen hiljaisuuden huipennukseen, joka vaihtuu pääsiäisen riemulliseen viestiin, johon koko kristillisen kirkon olemassaolo perustuu siihen, että Jeesus Kristus on voittanut kuoleman.